Usein se kokemus siitä, että lyhyt videot ei toimi, niin johtuu vaan siitä, että ei ole suunniteltu sille brändille, saati sitten kohderyhmälle sopivaa konseptia niiden lyhytvideoiden taakse. Kyllä, ja just tää, että yritykset monesti testaa niitä irttareita, että ne tekee vähän sitä sun tätä. Okei, tää trendaa, tehdään tällainen, apua, ensi viikolla pitää postaa, mitä me tehdään, no tehdään vaan joku tällainen. Eli aina pitäisi olla se pidemmän aikavälin suunnitelma ja se konsepti siellä. Silloin se on toimivaa. Kyllä, ja sen näkee heti, jos siellä ei konseptia taustalla. Eli jos vähän mennään katukallupia tekee ja vähän maistattaa, ja sitten yhtäkkiä ensi viikolla arvaatko, mikä tämä on, ja tiedätkö tämmöistä, niin siis kelle nämä on ja mitä nämä oikein on nämä videot? Kyllä, ja myöskin ne kuulijat ja näkijät, ketkä katsoo sitä videota, niin ei pääse millään tavalla mukaan siihen, että no, mikä tämä niinku näiden juttu on, mikä se punainen lanka on, mitä tämä yritys haluaa oikeasti viestiä näillä videoilla. Ja pitkällä aikavälillä se ei ole kauhean toimiva konsepti, jos sun jokainen video perustuu arvontaan.